Jussi Meresmaa, mies Discmanian menestyksen takana, onnittelut. Sinut on juuri valittu vuoden verkkokauppavaikuttajaksi vuonna 2021. Suomalainen verkkokauppayhteisö siis oli sitä mieltä, että sinä olet tämän vuoden Suomen kovin verkkokaupan vaikuttaja. Niin miten itse koet, miksi juuri sinut äänestettiin voittajaksi? No ensinnäkin kiitoksia paljon tästä mahtavasta tunnustuksesta. Ja kyllä mä sanon, että se on, kaikki lähtee sieltä asiakkaista. Ja frisbeegolfhan on nyt viime vuosien aikana räjähdysmäisesti kasvanut niin Suomessa kuin ympäri maailmaa. Ja kyllä mä uskon, että ne äänestäjät on niitä frisbeegolfin lajifanaatikkoja ja tietenkin meidän yhtiön asiakkaita, eli kiitokset kuuluu heille. Sä oot, Jussi, todella itse ansioitunut frisbeegolfin parissa monellakin eri tavalla. Aikana ollut huippupelaaja, mutta ennen kaikkea nyt viime vuosina niin lajin globaali kasvattaja, kauppias, ja olet sen kaiken keskiön rakentanut oman frisbeegolfibrändin Discmanian, jota muun muassa viime vuosi myytiin menestyksekkäästi esimerkiksi lajin emämaahan Yhdysvaltoihin. Niin mitkä asiat sä koet, että on ollut tämän kasvun menestyksen keskiössä? Kyllä mä annan suuren painoarvon sille pitkäjäntäiselle brändin rakentamiselle. Eli Discmaniahan on jo yli 15-vuotias frisbeegolf-merkki. Ja me ollaan lähdetty aina siitä, että pienikin voi ponnistaa suurelle estraadille ja pienikin voi näyttää isolta. Et kyllä me ollaan panostettu aina siihen, että Discmania tekee oikeastaan ne päräyttävimmät ja mielenkiintoisimmat jutut tähän lajiin. Ja sieltä se lähtee sitten se tunnettuus ja sitten tietää kautta tietenkin suosio. No missä Discmania menee juuri nyt ja mitä seuraavaksi? Mihin Discmania matkalla? Me ollaan tällä kansainvälistymisen polulla oltu jo aika pitkään, eli toi Yhdysvaltojen tytäryhtiö perustettiin 2014, ja tällä hetkellä varmaan noin 70% meidän yhtiön tai konsernin liikevaihdosta ja myynnistä tulee Suomen ulkopuolelta. Et totta kai se on se tärkeä, että frisbeegolfia saadaan tuonne ympäri maailmaa. Et meillä on semmoinen missio hyvin pieni, että tehdä frisbeegolfista maailmanlaajuinen urheilulaji. Ja sitä kautta me sitten tehdään tässä päivittäisessä työssä paljon erilaisia toimenpiteitä, mutta sanotaanko, että lähivuosina meidän on tarkoitus eritoten Yhdysvalloissa saada paljon isompi jalansija, että se vaatii tietenkin paljon työtä, mutta siihen me ollaan valmiita. Mitä terveisiä lähettäisit vielä muille aloittaville verkkokauppoille? Suomalaisen verkkokauppa yhteydessä on paljon pieniä verkkokauppoja, jotka ehkä haavelevat siitä polusta, minkä sä oot viimeisen 10 vuoden aikana onnistunut itse asiassa rakentamaan, niin mitkä siellä on sellaisia menestyksen asioita, mihin pitäisi kiinnittää huomioon, ja mitkä ehkä sellaisia virheitä, mitä pitäisi välttää? No ensinnäkin jostain pitää aloittaa, eli jos ei yritä, niin ei voi voittaa. Ja meidänkin frisbeegolf-verkkokauppa, itse asiassa Suomen ensimmäinen frisbeegolf-verkkokauppa, perustettiin jo silloin 2000-luvun alkupuolella, ja se koodattiin ihan käsin, että jostain se pitää alkaa, ja siitä sitten kasvattaa. Toki nykyään, kun on paljon erilaisia verkkokauppaohjelmistoja ja paljon sitä teknologiaa kehitetty, niin sehän on helpompaa ja nopeampaa kuin koskaan aikaisemmin. Mutta tärkeintä on se, että te löydätte sieltä semmoitteen oman jutun, mitä te lähdette tekemään. Ja esimerkiksi Discmanialla niin me mennään aika paljon myös sen fanin näkökulmasta, että me rakennetaan heille juttuja, ei niinkään mietitä, että kuinka monta kiekkoa me myydään ensi viikolla, vaan enemmänkin sitä sisällön kautta tekevää toimintaa. Tämä saattaa olla joissain verkkokauppa tavallaan lajeissa vähän hankalaa, mutta sieltä löytyy aina semmoisia intohimon ja mielenkiinnon kohteita, mitä se verkkokauppa voi käyttää sen oman kasvun tukemiseksi. Ja sitten tietenkin se, ne isommat hyppäykset on sitten, kun lähdetään tavallaan valtameren taakse, eli siihen tietenkin täytyy logistiikka saada toimimaan kunnolla, mutta sitten tietenkin, jos halutaan vaikka esimerkiksi Yhdysvalloissa toimia kunnolla, niin sinne pitää perustaa ne toiminnot. Se me ollaan huomattu, että täältä frisbee-kiekkojen lähettäminen Suomesta Yhdysvaltoihin, niin me ei oltaisi mitenkään pystytty saamaan tällaista samanlaista jalansijaa täältä, vaan sitten täytyy mennä rohkeasti niille päämarkkina-alueille. Kiitos paljon, Jussi, tästä lyhyestä haastattelusta, ja mielenkiinnolla jäämme seuraamaan, mitä Discmania tekee seuraavan 10 vuoden aikana. Huikalta kuulosta ja onnen jatkoon. Kiitoksia.